Kiitos. Eli puhutaan vähän tuhkarokosta ja MPR-rokotuksesta. Nythän on ollut tuhkarokon ennätysvuosi maailmanlaajuisesti. Ja vähän samoja asioita kuin tuossa edellisessäkin esityksessä oli, mutta näitä voidaan katsoa tosiaan erikseenkin, niin kerrataan pikkasen. Eli tällä hetkellä tuhkarokotilanne on rauhoittunut koko maailmassa. Edelleen tässä kuvassa näkyy nämä suurimman insidenssin maat, missä on ollut eniten tapauksia. Ja yksi huomionarvoinen on tietysti tämä Etelä-Amerikka, josta tuhkarokko on julistettu hävitetyksi jo kymmenisen vuotta sitten, niin siellä se on tehnyt paluuta. Mutta tämä on nyt viimeisen 6 kuukauden aikana ja tämän jälkeen tilanne on kyllä parantunut huomattavasti. Nämä tapausmäärät, minkä tuokin edellinen kartta näyttää, niin perustuu arvioihin. Nämä tekee Maailman terveysjärjestö ja siellä arvioidaan, että vain noin 1/10 tuhkarokkotapauksesta itse asiassa raportoidaan. Tosin tämähän vaihtelee ympäri maailmaa siitä, että esimerkiksi Euroopan maiden raportointi on hyvinkin tarkkaa valtaosin, mutta sitten esimerkiksi Afrikan maista niin se raportointi ei ole niin täsmällistä. Ja viimeisin WHO:n arvio on vuodelta 2017, tässä kuussa pitäisi vielä tulla tuo 18 tiedot, mutta tosiaan raportoitiin se 170 000 tapausta ja arvioita, että 6,7 miljoonaa on itse asiassa ollut. Ja tänä vuonna on ollut jo syyskuun loppuun 440 000 tapausta, eli odotettavissa on arvio kyllä aika suuresta määrästä tapauksia tänä vuonna yhteensä. Ja tänä vuonna on ollut tosiaan noin 4 kertaa enemmän tapauksia kuin viime vuonna. Viime vuosikin oli huomattavasti suurempi tapausmääriltään kuin edellinen. Ja Afrikassa tapausmäärät on ollut 10-kertaisia ja Euroopassakin 2 kerroin edelliseen vuoteen. Ja tässä kun on paljon tuhkarokkoa ollut julkisuudessa ja uutisoidaan suuria tapausmääriä Euroopan alueella, niin täytyy tässä muistaa, että suurin osa näistä raportoidusta numeroista on itse asiassa WHO Euroopan alueelta. Eli se kattaa paljon suuremman alueen kuin mitä me käsitetään varsinaisesti Euroopaksi. Eli siihen sisältyy 53 maata ja siihen kuuluu myöskin nämä entiset Neuvostoliiton maat, Kazakstania ja Kirgistania ja tällaista, jossa on ollut todella paljon nyt tänä vuonna esimerkiksi tapauksia. Ja tuossa on pienemmällä nyt tai toi pylväskuva, niin siinä näkyy, että verrattuna sitten sinisellä on noin WHO Euroopan alueen tapaukset ja sitten on meidän niin kuin EU-maiden tapaukset on tuossa vihreällä, niin huomattava ero on. Tässä on sitten tämä EU-maiden tilanne tällä hetkellä suunnilleen 2019, nyt on ollut 13 000 tapausta suunnilleen vähän reilu ja kun katsotaan tuossa 2018 on pikkasen alle, niin suurempaan määrään tällä hetkellä mennään. Mutta kun katsotaan näitä määriä, niin Ranskassa on ollut tapausmäärällisesti on ollut eniten, mutta jos katsotaan sitten suhteessa väkimäärään, niin toi Liettua on aika huomattava. Siellä ei ole hirveän paljon ollut tapauksia, että alle 1000, on sekin paljon, mutta se tosiaan suhteutettuna väkimäärään on aika huima. Ja johtuen näistä isoista epidemioista, niin tosiaan Maailman terveysjärjestö aina joka vuosi arvioi kaikki maailman maat käytännössä, mikä heidän tilanteensa tuhkarokon suhteen on. Ja nyt terveysjärjestö on ensimmäistä kertaa historiassa niin perunut tämän eliminaatiostatuksen 4 Euroopan maalta. Eli Albania, Britannia, Kreikka ja Tsekki menettivät jo sen statuksen, että heiltä oli katsottu kotoperäinen tuhkarokko hävinneeksi, mutta nyt heillä on esiintynyt niin paljon tautia ja katkeamattomia tartuntaketjuja, että sen katsotaan palanneen. No Suomessa tänä vuonna on ollut nyt tällä hetkellä juurikin tällä viikolla tullut uusi tapaus, niin 10 tapausta. Viime vuonna oli 15 ja 2017 myöskin 10 tapausta. Näistä on tosiaan 5 tartuntaa on saatu tältä WHO-euroalueelta ja 3 tartuntaa Aasiasta. Ja suurin osa on rokottamattomia, mutta siinä on ollut sitten tiivistä kontaktia, joten myöskin rokotettuja on sairastunut sitten 2 tämmöistä, joka on saanut yhden
tuhkarokkoa sisältävän rokotteen. Tämä on tämä MCV, on Measles Containing Vaccine, koska näistä kaikista ei sitten tiedetä, että onko se MPR vai onko se esimerkiksi pelkkä tuhkarokkorokote vai sitten tuhkarokko-vihurirokkorokote. No, hyvin menee maailmassa tietyissä asioissa, että tuhkarokkorokotusten kattavuus maailmalla on noussut koko ajan. WHO arvioi, että 86% maailman lapsista saa ainakin yhden tuhkarokkoa sisältävän rokotteen, mutta silti vuosittain noin 20 miljoonaa lasta ei saa sitä rokotetta lainkaan. Eli niin kauan kun tilanne on näinkin huono, niin tuhkarokko edelleen tarttuu, koska se tarttuu niin helposti, niin se leviää myöskin sitten edelleen. Ja edelleen arvioitu on, että 17 vuoden aikana niin on estetty 21 miljoonaa kuolemaa näillä rokotuksilla. Nyt 2017 oli noin 100 000 kuollut kuitenkin tuhkarokkoon, ja koska tapausmäärät on huomattavasti korkeammat tällä hetkellä, niin oletettavaa on, että tuokin luku on huonompi. Ja nythän on monista maista uutisoitu esimerkiksi erityisesti pikkulasten kuolemia Samoalla ja Madagaskarilla oli aikaisemmin ja muuta, mutta eli tämmöisissä tietysti maissa, joissa on huonompi terveydenhuolto ja ei saada hoitoa hyvin, niin se pikkulasten kuolleisuus on vielä suurempi kuin länsimaissa. No, Euroopassa rokotuskattavuus on kohtuullisen hyvä. Paljon maita kuitenkin, jotka jäävät vielä alle tuon 95% rokotuskattavuuteen. Mekin päästiin nyt taas sitten sinne kaikista parhaimmalle värille tällä hetkellä tuon ensimmäisen MPR-rokotuksen osalta, mutta kakkosrokotus on edelleen alle 95%, eli siinä olisi vielä parantamisen varaa. Mutta nämä, kun katsoo näitä karttoja, niin selittää aika paljon sitä, että minkä takia se tuhkarokko edelleen kyllä Euroopassa leviää. Ja sen lisäksi, että tässä on niin kuin maan kattavasti tai raportoitu jokaisen maan, niin totta kai alueittain siellä saattaa olla suuriakin eroja. Eli silloin se rokotuskattavuus saattaa olla todella heikko joillain alueilla. Suomessa meillä, niin kuin sanottu, nyt päästiin taas ykkösrokotuksen osalta niin parhaimpaan kastiin. Meillä on rokotuskattavuus hyvä ja se onneksi on vielä parantumaan päin. Eli nyt 2016 syntyneissä lapsissa niin ykkösrokotteen kattavuus on jo yli 96%. Kakkosrokotuksen kohdalla on vielä tekemistä. Et näissä pitäisi aina tarkistaa, kun mahdollisuus on, niin ensinnäkin se ykkösrokotus totta kai, että se on annettu jokaisella neuvolakäynnillä tarkistaa. Ja sitten ehdottomasti tuo kakkosrokotus, että jos se jostain syystä venyy sen antaminen tai muuta, niin koulun tultaessa se ainakin siellä kouluterveydenhuollossa viimeistään sitten tarkistettaisiin ja annettaisiin. Koska tässä on kuitenkin se, että mitä enemmän näitä rokottamattomia on, niin vuosien mittaan sitten, jos vaikka paikkakunnalla ei hirveän paljonkaan olisi rokottamattomia, niin sitten nämä rokottamattomien määrä sitten kasvaa vuosien mittaan. Ja tässä on ollut nyt nämä viimeisimmätkin tapaukset uutisoitu keski-ikäisillä, niin kehottaisin tarkistamaan joka ikistä 65-75 syntyneet varsinkin, että onko se rokotussuoja kunnossa. Hirveän monet olettaa, että he on sairastaneet tuhkarokon tai että rokotussuoja on kunnossa, mutta sitten kun rupeavat miettimään ja aletaan kysellä oikeasti tarkemmin, niin ei olekaan näin. Ja erityisesti terveydenhuollon henkilökunta, koska sielläkin on puutteita sitten, kun ruvetaan tuhkarokkotapausten jäljityksiä tekemään niitä altistuneita. No, rokotuksen ajanmukaisuus tuossa tulikin, että matkailuun liittyen erityisesti annetaan MPR-rokotuksia aikaistetusti. Ja tämä ennen 11 kuukauden ikää annettu rokotus on ylimääräinen annos, eli lapsi tarvitsee sitten vielä 2 MPR-rokotusannosta. Tämä ylimääräinen annos annetaan yhä useammin. Se varmasti kertoo siitä, että vanhemmat tykkää lasten kanssa, pienempiä ja pienempien lasten kanssa enemmän matkustaa. Ja tässä näkee nyt, mä en ottanut vertailukuvaa, mutta häviävän pieni oli se määrä, mitä rokotettiin alle 11 kuukautisena aikaisemmin, mutta nyt se tuolla nähdään tuommoinen pikkainen nousu tuolla 6 kuukauden kohdalla, eli siinä heti 6 kuukauden ikäisenä sitten tykätään rokottaa. Mutta se, mitä pitäisi muistaa, niin olisi kuitenkin se, että se tarvitaan se varsinainen annos. Ja tällä hetkellä meidän tietojen mukaan niin noin
kyllä 90% lapsista saa sen varsinaisen annoksen, mutta siellä jää se 10% saamatta. Eli tässäkin kannattaa kiinnittää huomiota, että jos lapselle on annettu aikaistettu rokotus, niin tarkistetaan, että saako hän sen varsinaisen rokotteen siinä noin 1,5 vuoden iässä. Ja edelleen rokotusohjelmat on meilläkin harkittu tosi tarkkaan, minkä takia ja milloin niitä annetaan, niin rokotusten siirtämistä tulisi välttää. Toki kaiken kaikkien kannattaa rokotus antaa, jos se vaan pystytään antamaan vaikka sitten myöhässä, mutta kuitenkin niin mielellään annettaisiin aikataulun mukaisesti. Että tuossa näkyy tuossa alemmassa kuvassa tämä 2010 syntyneen toisen MPR:n antoikä, niin 72 on se 6 vuotta, siellä on huippu, mutta sitten se häntii tuonne aika pitkällekin, että pyritään siihen, että se olisi ajoissa annettu. No, tuhkarokko näissä aina kun uutisoidaan, niin aina lukee myöskin, että ihmiset ihmettelee, että mitä siitä nyt niin kauheasti kohkataan, kun ainahan sitä on ollut ja kaikkihan sen on sairastanut ennen, että minkä takia se nyt olisi niin vaarallista, että kuumetta on ja pois ollaan ja aika kipeänäkin, mutta onko sillä nyt niin väliä. Niin kyllä, siis näinhän se on, suurin osa sairastaa tuhkarokon aivan täysin jälkiseuraamuksitta ja toipuu siitä hyvin, mutta sitten on paljon, jotka saa jälkitauteja ja erilaisia muita komplikaatioita. Ja tuhkarokko on kuitenkin tämmöinen koko kehon tulehdustila eli yleisinfektio, eli tuhkarokko vaikuttaa koko elimistöön. Ja nyt on ihan tuoreessa tutkimuksessa katsottu, että me ollaan aina tiedetty, että tuhkarokon sairastaminen, tai aina, mutta kuitenkin pitkään tiedetty, että tuhkarokon sairastaminen heikentää elimistön puolustuskykyä hyvinkin pitkäksi aikaa. Niin nyt tästä on tullut uusi tutkimuskin, joka sitten vähän valottaa tätä enemmän. Eli tässä tutkimuksessa saatiin selville, että lapset, jotka sairastivat tuhkarokon, niin heidän elimistöstään hävisi näitä vasta-aineita muille taudeille. Eli jos he olivat kohdanneet jonkun muun infektion, se saanut vasta-aineita jollekin taudille, niin tuhkarokon sairastaminen pyyhki tätä elimistön muistia. Eli he olivat uudelleen alttiita niille sairauksille, mitä he olivat jo sairastaneet. Ja tämä lisää nyt sitten tosiaankin sitten alttiutta muille sairauksille, ja tämä on hirveän yksilöllistä tämä immunologinen muistinmenetys, miksi sitä on nimetty. Keskimäärin 40% kaikista vasta-aineista, mitä on ennen sen taudin sairastamista saatu, niin menetetään. Ja se on aika iso toi haitari, että jopa 73% joillain lapsilla hävisi vasta-aineista. Ja tässä verrattiin tässä tutkimuksessa sitten lapsia, joille oli annettu rokotus, niin rokotus ei tämmöistä vaikutusta ollenkaan saanut aikaan. Eli tuhkarokon sairastaminen on elimistölle todella rankka asia. Tässä muistutukseksi tietyllä tavalla, että kun tätäkin aina ihmetellään, niin myös rokotetut voivat sairastua. Rokotte tuhkarokkoa vastaan ei estä sitä, etteikö se virus pääse sinne elimistöön. Eli jos virusta tulee runsaasti ja se altistus on pitkäkestoinen, niin rokotettukin voi sairastua. Ja tässähän on kanssa myöskin yksilöllisiä eroja. Tätä ei ihan tarkkaan tiedetä, että mitkä kaikki tekijät tähän vaikuttaa. Mutta varsinkin sitten, jos on joku sairaus tai hoito, mikä alentaa sitä puolustuskykyä, niin se sairastumisen mahdollisuus on suurempi. Mutta edelleen siis MPR-rokote antaa sen parhaan suojan tuhkarokkoa vastaan ja erityisesti sitten suojaa näiltä vakavilta jälkitaudeilta, joita ei nähdä rokotetuilla. No, lisää tietoa verkkosivuilta tällä hetkellä löytyy esimerkiksi näihin matkailuun liittyen, niin matkailusta ja MPR-rokotuksista kysyttyä löytyy tuolta käytännön ohjeiden alta, mutta nyt varoitan, meillä on verkkosivu-uudistus menossa ja en uskalla sanoa, koska ne tulevat julki, mutta infektiotaudit ja rokotukset verkkosivustot yhdistyvät ja sen jälkeen löytyy esimerkiksi tuhkarokko tautisivun alta löytyy usein kysyttyä tuhkarokosta ja muitakin asioita, mitä ennen ei ole löytynyt, ja sitten tuolta rokotteiden alta löytyy sitten näitä usein kysyttyä MPR-rokotuksista, mistä löytyy sitten myöskin matkailuun liittyviä kysymyksiä.
Kiitos, tässä oli minun osuuteni.